Arto. No. Do it, man. What's that adesso? What's that adesso? Okay. No! No one was middle man. They came connector talking again behind me. Below AVP to Mac 10. That's not good, man. Vedän pelaukset. Go, go fast, man. Voi vittu nyt! Mitä tää oma tekee? Tää ois voinu mennä mainis niitten selkää vittu. Ja sit siis se juoksi vittu puukko kädessä. Jep, vittu oikeesti. Vittu. Nyt ei hajota, nyt ei vittu hajota. Okei, team. Green on hajota. We play, we win. Let's go. No yeah. Yeah, that's what I'm talking about. Voi vittu. Tää on maini. Yeah. Vitu kuusko. Ai toi oli ihan vitu sikki. Ari 203. Oi ui. Friberg. Mä vittu topan itteni. Lauri, etkä sä nähnyt tota. Se oli siis smokes, se oli smokes. Lauri, etkä sä nähnyt tota. Ei vittu saa. Sarkaaks painot HP.